Heipä hei arvoisa videon katsoja. Makutestiä. Prime. Tämä lasten suosiossa oleva älyttömän kallis urheilu kautta nestejuoma. Hydration. 500 mg. Tämä on sininen. Sininen vadelman makuinen juoma. Sinisen vadelman makuinen. Sinisen. Selvä, selvä se on. Sitten se on sinisen, selvä. Joo, tässä on. Mitäs kaikkea tässä on? Tässä on B-vitamiinia, tässä on E-vitamiinia, tässä on kookosvettä. Tässä on sitruunahappoa, kaliumia, magnesiumia. No, tässä on siis, no okei, tässä on myös arabikumia, puuhartsien, glyseroliesterit. Joo, semmoinen on tuolla lukee. Noin. E-vitamiini edistää solujen suojaamista hapettumistressiltä. Selvä. Sehän on selvä. B6 ja B12 vitamiinit edistävät normaalia energia-aineenvaihduntaa. Niin, siis normaalia edistävät. No, selvä. Säilytä jääkaapissa avaamisen jälkeen ja käytä 3 päivän kuluessa. 3 päivän kuluessa. Joo, tässä on 500 mg primea. Tämä on siis jotain ihan älytöntä. Siis, ilmeisesti tämä juoma on ihan okei. Siis niin kuin urheilijoilla. Urheilijoille tämä toimii varmasti vallan mainiosti, mutta tämä maksaa, no tämä maksoi nyt noin 3 euroa jotain. Mutta tämä jossain vaiheessa maksoi yli 10 euroa. Siellä on erilaisia primeja, eri makuja. Ja toiset maksaa vieläkin, niin kuin niissä on yli 7 euroa hintalappu. Miettikää sitä. Siis aivan käsittämätöntä. Mutta joka tapauksessa tämä on nyt niin kuin äärimmäisen suosittu. Tai en mä tiedä, onko se vähän niin kuin jo hiipumassa se juttu. Mutta niin skidit jostain syystä haluaa tätä ihan koko ajan. Niin katsotaan nyt, että mikä tämä homman nimi on. Niin kuin, että miksi tämä on nyt niin siistiä, paitsi se, että joku amerikkalainen YouTubettaja sitä sitten esitteli jossain TikTokeissaan, mutta se on varmaan ollut niinku se iso juttu, mut joo, katsotaan nytte, mikä on homman nimi. Mikä on homman nimi? Joo, se on tosiaan tuommoista sinistä mömmää. Avataan ja jos me saadaan sitä auki. No niin. Tämähän on hiilihapotonta ilmeisesti. Tässä on tämmöinen karkkimainen, viinikumimainen tuoksu. Ei ole hirveän huono kyllä. Tykkään tuoksusta. Se on hyvin karkkimainen. Eli jos kidit tykkää, niin ymmärrän. No niin. Mut sit se tärkein, eli maku. Tää on. Tää ei ole hyvää, mutta ei tää on niinkään pahaakaan. Kokeillaan vielä. Tämä on urheilujuomaa, ei missään nimessä energiajuomaa, mutta on urheilujuomaksi kuitenkin ehkä jopa liian makea. Tässä ei ollut sokereita paljon yhtään. Mikäs täällä on sokereiden määrä? 500 millipullo, odottakaas. 1 gramma on sokereita, mutta niitä makeutusaineita on nyt sitten varmaan tökätty niin kuin pikkirikkisen liikaa. Tämä on vähän niin kuin, tämä on liian makea, mutta se voi olla tosiaan, että se on nyt tämä sininen vadelma. Niin tämä ei ole ehkä kaikista paras niistä primeista. Et, no, kyllähän tämän juo. Ja tämä voi auttaa nesteytyksessä ja sen semmoisessa. Kyllähän tässä näitä kaikkia aineita on, niin kuin E-vitamiini, B-vitamiini, kaliumia, magnesiumia.
Et ihan okei niin kuin siinä mielessä. Mutta tämä maku voisi olla kyllä vähän niin kuin raikkaampi, että tämä on nyt liian makea. Tämä on ollut jääkaapissa yön yli. Mutta ei tämä kyllä niin kuin siitä juurikaan parempaa tee. Tuoksu on tosi kiva, kun se on semmoinen karkkimainen, mutta maku ei ole karkkimainen. Et se on se makeus, mikä tulee tavallaan niin kuin tuosta tuoksusta, niin on erilainen, mikä tämä on sitten tämä niin kuin neste täällä. Niin kuin makuna. Mutta kyllähän tämä niin kuin menee. Tämä ei ole pahaa, mutta tämä Prime, tämä Blue Raspberry, niin ei ehkä sitten ole kuitenkaan se mun makuni näistä. Et täytyy nyt sitten varmaan testata niitä muitakin jossain vaiheessa tässä, kun taas sellaiseen kauppaan pääsee, missä näitä on, mutta tämä on niitä edullisimpia. Että mitä mä taisin sanoa tuossa, että tämä on joku 3 euroa oli mulle. Noin 3 euroa. Että ei se enää ole niin kallis, mutta siellä oli niitä kalliitakin vielä siinä hyllyssä. Tämä oli Forssan City Marketista haettu, että siellä on näitä. Mutta ei, joo, tosiaan niinku... Mä voisin veikata, että se sitruunaversio olisi parempaa. Että sitruunassahan sitä makua saakin olla. No, kyllä tää menee. Kyllä mä tässä virkistyn ja sillä lailla, että mä oon just tosta noussut ja näin, mutta niinku, kyllä tätä tota noin, niin juo varmaankin, että no, mä en ehkä osta tätä, mutta jos mä niinku jostain saan, niin en kieltäydykään, että kyllähän tätä juo. Kyllä juo. Makutestin niilosanat, niin tälle Blue Raspberry Primelle niin annetaan 2/5. Tosiaan hyvä maku, hyvä tuoksu, tosi mukava, mutta maku niin menee vähän äklön puolelle. En mä tiedä, jos vähän plantaisi vedellä, niin pilasko se sen. En mä tiedä. Ehkä mä testaan nyt jossain vaiheessa sitäkin. Et ei, en mä ehkä tätä tollasena juo kuitenkaan. Et se ei ole niin hyvä. Ei ole todellakaan niin hyvä kuin veikkaan, että se sitruuna olisi. Et sitä sitruunaa pitää nyt sitten seuraavan kerran kyllä maistaa. Ja noi on noi urheilujuomat, mitä mä juon, niin ne on yleensä aina sitruunan makuisia. Ja ne on... Toistaiseksi ollut, mitä mä oon noita juonut, niin on ollut ihan hyviä. Mutta Primea mä en ole siihen koskenut. Sen takia juurikin, kun sen hinta on ollut sen yli 7 euroa, jopa yli 10 euroa, niin nyt on tulleet alas noi perusmaut. Niin täytyy nyt sitten kokeilla niitä varmaan joo. Mutta joo, 2/5 Blue Raspberry Prime. Ei sinänsä jatkoa. Joo. Täältä tähän.